lehdistössä sellaisia lausuntoja, että hänen nykyinen tallinsa, tarkoittaa tietysti Williamsia, on kuljettajan kannalta lähestulkoon se huonoin mahdollinen ja manasi tuon tallin kuljettajan kohtelun kannalta sinne alimpaan Tuonelaan. Aika lailla alkaa käydä ilmeisesti se, että Juan Pablo Montoyan TJ tuolla Williamsin tallilla alkaa olla aika vähän, kun tällaisia aika rohkeitakin lausuntoja saa lukea hänen suustaan tulleen. Nyt on ensimmäinen sektori meneillään ja aikavertailu käy Fisikellaan ja Montoya on hyvässä vauhdissa. 19 000 sekuntia nopeampi ykkössektori kuin Giancarlo Fisikellalle. Ei kuitenkaan pohja-aikaa. Pohja-aika on edelleen Jarno Trullin nimissä tuossa ykkössektorilla 25 ja 8. Siitä jäi Montoya 20. Ja nyt katsotaan, tämä keskimmäinen sektori on se, missä eroja on tullut suuntaan jos toiseen. Pieniähän nämä erot edelleenkin ovat. Kakkossektorin jälkeen 40 Montoyan eduksi tämä homma. 27 tasan tuo keskisektori, eli hyvässä iskussa on Williams-kuljettaja. Jos katsotaan noita eroja, niin 7 kärkikuljettajaa on vähän päälle 60 sisällä toisistaan, kun Montoya uhkaa kyllä nyt tehdä pohja-ajan. 1.23.57 on Fisikellan pohja-aika ja sieltä tulee sitten Kolumbian mies Juan Pablo Montoya. Tulee viivan yli ja alittaa ensimmäinen.